Tikru vetää. Opolla ja mopolla. Sillä on kaikki viinis. Vaatteet kaikki ihmiset. Mennään Tokmanniin. Sieltä tulee VS. Sieltä tulee Opo myyntiin. Tikru vetää sieltä. Vaan Opolla ja Tuulilainen Opolla. Karkookaa maksettaa Tikru vetää nopeutta. Sitten menee nekin kaikki kruunin jokosta. Kaikki polttaa kumi. Tikrulla on jumi. Oh yeah, baby. Oh yeah. Ja Tikru pestaa.